Tervetuloa todellakin. Aivan kuten Riku sanoi, meillä ei ole mihinkään kiire tänään täällä. Ja ilman muuta kannattaa käydä katsomassa siellä tutun näköisiä pyöriä. Ehkä kävittekin jo tässä aikaisemmin kun tulitte, mutta upeaa, että Riku on valinnut tämmöisen teeman yhdeksi tämän kesän teemoista. Kaiken lisäksi täällä on 80 tapahtumaa tänä kesänä, joten vähän joka lähtöä riittää niiden jälkeen. Se on kun jää mainitsematta, niin saa nostaa käden pystyyn. Ja Heinala Sellillä oli aina erikoisku. Kyllä mä väitän, että sieltä mun kipinä lähti tähän moottoripyöräurheiluun. Ja sitten kävinpä sen radalle aina katsomaan ajoja. Ja sitten semmonen konetalo tuli tonne Heinalaan. Ja semmonen Martti Pesonen niminen henkilö. Hänen kanssa on touhuttu aika pitkään. Voi sanoa, että 70-luvun alusta. Niin sanoo vaan. Niin vaatimattomia miehiä nämä moottoripyörämiehiä. Kerran olen sanonut, kun ei kukaan kehu itseään, niin tämä Seppo Töyrä on tiettävästi ainoa tässä porukassa, kun ajan Mölentalon ajan. Martti ajanut. En ole ajanut siellä. Martti. Ja Pertti ei. Pertti on ajanut. Nyt tulee totuuden jollekin. Kyllähän niillä miehillä olisi tarinaa Päitsistä aika paljon kerrottavaa, kun saatte vaan nyt ne heräämään tuossa. Kyllä, tuossa mä oon konjekki. Hei, haluatteko sama tarjota, vai onko kaikki autot näille mestareille, jos mä tarjoan? Tiedän, että se konjekki. Eikö tää ole sen arvosta? Onhan se, että niin alkaa vähän kyllä puhelua. Käsi pystyy vaan, kun ei tarvii ajaa, niin määrit, eikä mun vaimo tossa, niin kippa. Rupes kahataan. Vai haluatteko skumppaa tai mitä tää on, kuohuviiniä tai... Sata päivää, kato jatkuu ihan näköjään. Ja kärhähän ei jopa tunnetusti sille pommatille. Sen kelle. Kyllä, rupeat kaataan, kun ne ottaa tuota avaujoja poikki. Mut teet, kuinka moni teistä on käynyt tässä museossa? Nostakaa kädet pystyy kyllä. Aika moni. Tippa, sekin on käynyt. Mutta tää on kuitenkin aika uusi juttu vasta. Ja niinku Joni sanoi, niin 80 tapahtumaa, että täällä on ihan jättijuttuja osaa. Semmosia, että täällä on 4-5 tuhatta. Muun muassa Kukkulan TTA jo järjestetään Pirrapalin kanssa taas se Salpassana moottorikerhojen ja Jerkun kanssa. Ja täällä on hienoja tapahtumia. Tietysti me kun ollaan tämmösiä vähän, minäkin olen itteni, en vanhukseksi, mutta sinne päin menossa, niin kaikille ei ole sitä internettiä, että siellä ne on ne tapahtumat, mutta tuossa Hetarissa on nyt julkaistu tämän vuoden tapahtumakalenteri. Mutta voin sanoa, että joka viikonloppu pärisee ja paukkuu ja on elävää musiikkia. Sitten meillä on myös paljon tämmöisiä autotapahtumia. Niin se on niin vaatimaton vaan, mutta kyllähän totuus on se, että moottoripyörämuseo vuosittain tuo tänne enemmän ihmisiä selvästi kuin Salpausselä kisa. Kyllä hänelle voi yhdet aplodit siitäkin. Se tuntuu hyvältä, todella hyvältä. Ja nyt kun Lahdesta puhutaan, niin tehtiin tuonne upea uusi osasto. Mä ikävä kylsin ovet saa kurkki ottaa valokuvia. Mä löysin vuodelta 1934 upean kuvan Lahdesta, mikä on lapsen päästö laitokselta, missä minäkin ja varmaan Jonikin ollaan synnytty. Ja kaupungintalolle päin ja siinä on se funkkishuoltoasema, mikä me edelleen omistetaan, niin se on 3 vuotta vanhana siinä valokuvassa. Kaupungintalo ja radiomastot. Ja sitten siinä menee mukulakivi kato, niin me hullut tehtiin. Aikuttaa tuo Salpaus
Koulutuskeskus. Koulutuskeskus Salpaus, eli siellä opettaja, joka hoiti, niin oppilaat teki meille tosi hienon kadun sinne, että lahtelaista osaamista ja upea valokuva, ja siinä on sen ajan moottoripyörä tulee. Se on, mun mielestä se on taideteos. Täältä yksi mestari vielä saa. Kato. Joo, mutta sä oot viimeksi voittanut näistä päissä varmaan, niin sä oot myöhästy. Ota kahvia tuossa. Elikkä Heikki Timonen, 6 päissä voittoksi. Joo. 6 vaatimattomasti. Lahdesta. Ja se tuntuu istua siihen vähän vanhempiin mestariin.